No niin. Uudestaan kiinni. Tuosta se tuli äskenkin. Miekin heräsin. Kato, nyt mie tulen täältä heti. Annahan tipahtaa sen, mitä ne tulee. Kyllä ne saa sen alas, se kohta tippuu siitä kohdettiin. Säikähtää vaikka voi Kato, tääkin tuli suoraan tuolta, kun heräsi tää yksi poika, toinen poika. Kyllä siinä on ihan tappamisen meininki, kun kiihotetaan, niin vielä tullut tuon muistus. Kato tuossa. Älä vaan puhuta ihan umpsuun, kun tullaan säikäys tuossa ulkopuolella. Se Se on muuten vilttiharteilla, niin ei tainnut säikää. No ei ollut mitään. Sinne jää hupusissa. Sieltä kurkistaa jo. Ootteko työ siellä viltin sisässä? No siellä on kyllä lämmin köllö.